Hi everyone, this is Miska. I'm going to Finland. I'll see you soon. That was terrible. Huh? Staying all 10 days. Yeah, you know I have a lot of stuff to get back to in LA. Miska, the director is dead. We can all be depressed about this, or we can turn it into our advantage. Siis mä itse asiassa luulen, että se Benson ei edes kuvannut sitä loppuun. Mä oon näyttelijä. Kotoisin Hollywoodista. Ne ei antanut sitä 5 minuuttia. Tulen tekemään pikkusen tällaista commercial keikkaa because I need some. Mikä on nähnyt Eeva Longoria ja sen tyyppi, mikä voitti sitä rumpali-elokuvasta satana ton se Oscarin. Mä kirjoitan susta ihan blogin oikeesti! Mulle ei muuta kuin menet sinne Hollywoodissa tekemään niitä elokuvia. Lupaa mulle nähdä pian, Jouko, moi! You fucking Penny Mills! I gotta go now. Bye. Minka? Pitääkö sun pitänyt Hollywoodissa? Mitä sä oot tehnyt? Mä en kyllä nähnyt yhtä elokuvaa ainakaan sulta. Mitä jos otat vittu mun numero? Missä on ollut tota käytetty aika? 2 henkilön nimeä. Niin. Benny Hill. On yksi henkilö. Onko?